Moro. Se on sitten 3. osa jo tätä pelisarjaa ja kolmas jakso putkeen, kun mä kuvaan siis. No, mutta eiköhän suoraan aloiteta tästä taas kautta jatketa. Otetaan noin just ostetut HP-potskut tohon ja joo. Tää on vähän tilaa tohon, että eli meillä on nyt tehtävänä siis tosiaan Beasthammer level 4. Saa siitä niinku tortsin. Ja sit mulla on Run-lotti pitää viiä sinne level 4, kun sitten on joku tämmönen Destroy Kehelex Ghoul. The Rhino Tortoise on level 4. Sitten meidän pitää saada sit tommonen joku shield ja palkkioksi saadaan sitten keippi. Nimen perusteella saa taas strengthia meille, mikä on ihan jees. Ja vielä mä tarkistan, että kaikki oli joo level 4. Aha. Melkein oltiin missattu noin. Okei. Level 3. Vappa veikkaa, että täältä pääsee sinne alemmas. Jaa. Oh no. Huono idea. Come on, auta mua. Miss mun petti on? Mitäs me saatiin? Vähän roskaa. Okei. Nopea vilkaisu oli tonne. Sehän eikö se jatkuu vielä vähän sen tonne päin? Joo, täällä on lisää mobea. Oho! Nyt kuulosti siltä, että saatiin jotakin. No ei saatu ku stamina-potioni. Mikä on mulle turhaa. Tossa on nyt tää, mä en tiedä, Okei, elikkä se ei oo täällä se alakerta. Just tommonen. Onko se olikin täällä ylös joo? Sitten mennään alas. Tänne. Aha! Joo, moi. Tän sitten. Siinä. Mennään vaan suoraan tuonne alemmas, niin You have completed the quest.
Saatiin 2 tehtävää tehty tosta. Sitten meillä on vielä tää, että meidän pitää destroya toi. You have triggered a trap. Ui hitto. Mä en tiedä kuinka mä pärjään täällä. Menpä oikein. Mun on pakko hiilaa. Mut mä haluais, kun mulla on nää isot potionit, niin ainoastaan tossa. Kyllä mun on kyllä ihan pakko. Ja just. Mä vähän pelottaa hakkaneet, jos nää ansoi. Jos se ei siippaa siis vielä alemmas. Kyllä tää ei hiilaa. Saada semmonen, mikä niinku joka sekunti hiilais mua. Nyt täällä olisi niitä kaivoja. Kaivoja, jotka antaa sitä HP:tä. Tai jotakin. No ei kun tuo on manaa. Jos mä saisin leveli. Jos mä saisin leveli, niin mähän saan full HP. Hei, tässä se on. Ei kun ei se ollut toi. Tulikin tommonen ihan perus tavallinen. Mä en edes vitti avaa noita oikeesti. Joo. Hoidappa petti noin. Kato 24 kultaa tommotteesta. Olisiko täällä please? Semmonen kaivo, joka antaa HP. Tai jos se... Tossa! No nytpä kyllä hiilaa. You have been granted new skills. Noin. Eiku se on tossa. You have completed. Nice. Ai että tää ois kova. Kaikki noi buffit tossa. Harmi, et me ei saada pitää sitä. Kato, täällä on tämmönen. Sell price 8 tonnia vittu. Ai. Tää näyttää siistiltä. Mitäs tää myy? Chance of finding magical items. Toi vois olla ihan kova. Koska sit me saatais enemmän rahaa löydöistä, jos ne on magicaleja. Add 6 life points. Adds 3% vitality bonus when installed. Not bad. Hei, otetaan tosta nää potionit. 300.
Will you tempt fate? Tässä olisi taas tämmönen. Mitäköhän kävis, jos mä myisin ton shieldin? Se oli niinku... Kattokaa nyt nää. 3 vitality bonus. 3% vitality bonus. Kaikkea. Kyllä kelpaisi. Täällä ei varmaan oo oikeastaan mitään. Pakataan nää nyt XP:n toki. Your pet. Jaha. Se lähti karkuun. Tuo. Joo. Oi saatana. Tuliko mitään? No eipä tullu. Your pack is full. Okei. Influence. Joo. You have triggered a trap. No mut joo. Mennäs käymään tuo... Kun saatiin tehty ne tehtävät nytten, niin... Shell Butler skills also gives you blocking traps. Okei. Sellainen tieto. Itse kun ei oikeesti saa pidettyä tota. You have gained fame. Nice. Kolmen prosson strength bonus. Not identified. Pitäisikö? Ai. Your pet has grown more. Kyllä mä silti sanoin, että toi strength on parempi nyt. You feel refreshed. Kiitos. Katsotaan mikä. Tämmönen. Eikö tuo ollut se level 6 se? Mä en sitä ainakaan ota. Vielä. Eiku tääkin haluu... Sickle of Stone. Mä en kyllä tii. Mä en mennä pärjää tuollakaan, niin miksi mä menisin sinne jo? No niin, siinä on level 5. Mikäs tää on? Firecracker Stone. You have received the quest. No. Ottaa nyt semmoitteen sitten vaan. Paljonko meillä on? 16 tonnia. Nice. Spectral crossbow. Siinä olisi meille bootsit 5 tonnilla. Sitten olisi toi. Requires 83 strength. Niin, eihän sekään oo kaukana. Miksi mä haluaisin sen miekahomman niinku... Aina tuo vaan se, että mä oon tää halforkki, niin tää varmaan antaa mulle just sen takia nämä näitä
moseja. Ja klubeja. No. Joo, sit mä varmaan vähän kalastelen taas tässä taustalla ja sit voitais ostaa toi hetkonen, kumpi mulla oli nyt? Book of Identify. Niin, vois katsoa seuraavaksi sen, tai ostaa tän. Se on tää 45 defensee. Joo. No mutta hei. Mä nyt sitten kalastelen tässä taustalla taas sen verran, että me saadaan toi. Kun se ei oo mitään kivaa katsottavaa. Mäkin katselen vaan puhelin samalla. Ja sitten mä varmaan kuvaan, jos mä jaksan, niin vielä 4. osan. Mut taas tehtiin kunnolla progressia. Ja ei mulla muuta. Se on moro.